Hauskaa päästä livenä tapaa ihmisiä. Saaks vetää? Anna palaa. Ei oo, mut siis vähän harmitti, kun meni ihan vituksi toi nukkuminen tuossa yöllä. Ei saanut kyllä oikein nukuttua, mutta koira. Valoa ikkunasta pimeisiin käytäviin pölyiseen huoneistoon. Ihan Jeesus. Tahdon täältä pois, kuka tänne jäädä vois. Hän valittaa, ei kenellekään. Mutta hei, entäs sitten minä? En tänne edes tahtonut. Hei, entäs sitten minä? En tänne edes tahtonut. Tulee kuvat ja tulee videoita. Vitun kämppi saa. Toiset laivat saapuvat kotisatamiin ja toiset matkalle uupuvat. Hän uutuvat kaikki Suomenlahden vesiin lasteineen päivineen. Mutta hei, entäs sitten minä? Ei ole edes kotisatamaa. Mutta hei, entäs sitten minä? Ei ole edes kotisatamaa. Miksi nostaisin katseeni taivasta päin, kun näkee tuomion? Pyhjenevät vaatteet, kultaiset vaatteet, maahan lakastuva on. Mutta hei, entäs sitten minä? Hukassa iankaikkisesti. Mutta hei, entä sitten minä? Hukassa iankaikkisesti. Nyt tulee se kämppisäkeistä, vittu nyt lähtee. Vetää intro uudestaan. Hän hoipuu, hän kaatuu, polvilleen unohtuu, oksennustaan nielien. Hän sanoo, mulla on pallo, entä sitten minä, en pysty edes oksentamaan. Mutta hei, entä sitten minä, en pysty edes oksentamaan. Vittu nautu kun häirittää. Entä sitten minä, en pysty edes oksentamaan. En pysty edes oksentamaan. En pysty edes oksentamaan. Kiitos ja anteeksi. Että tää on niin varma.